Tervehdys on pelikansa, se on Merkur linjalla, meillä on karvoi mikrofonissa. Hirveästi, oh my god, no niin, hei vaan kaikille. Tervetuloa perjantaipostin pariin, perjantaiposti, mikä piti kuvata aikaisemmin jo, meillä on yksi paketti. Paketti tullut, kirjespaketti, sekä meillä on sitten joukko digitaalisia siellä Steamin puolella, joten tuttuun tyyliin lähdetään tsiikamaan. Niin siis niin, joo, no niin, kahvia on täällä ja kissa on jossain tuolla nukkumassa, jossain. Miten mä saan tätä toimia? Niin mun pitää. Tuolla. Se on jossain tuolla. Ja tota noin, niin lähdetään tsiikaan tosiaan digitaalisen, eli sen tietokoneen puolelle sitä kasta, niin sohvaa. Ja tervehdys tuolta Steamista. Lähdetään tsiikaamaan millaisia digitaalisia. Blog and load näyttää aika moiselta. Meillä on 10 lahjaa tullut kaiken kaikkiaan. Herranjestas, taas pitkä tauko, että tota noin, näitä on matkan varrella kertynyt. Kaiken näköistä. Lähdetään siika. Saturday Morning RPG. Merkur, paljon on tullut videoita se katsottu, joten nyt lienee hyvä antaa jotain takaisin. Täällä on 80-luvun piirrettyä leffoja ja parodioiva peli. Olisi tässä tulossa. Game On, Juna Fanilta. Saturday Morning RPG. Ei niinku mitään hajua. Minkä tyylinen. Mutta tota noin, niin episodic JRPG, set in a world heavily inspired by 80s. Eli 80-luvun lauantai-aamun piirrettyihin jonkunnäköinen tämmöinen parodion juttu. Ihan mielenkiintoisen oloinen kyllä, varmasti lähtee jossain vaiheessa testiin sitten taas kun aikaa vaan tulee. Junafanille iso kiitos, hyväksytään lahjataan nimi tosiaan ylös sitten vielä tosta myöhemmin listalle ja sen jälkeen lisätään sitä koko tuttu. Kyllä te tiedätte. Seuraavana meillä on sitten tota noin, aika kova pommi kans. Sir Merk... Mikä? Mikä? Merkkaustussi. Oh my god. Olen taas vaihteeksi niin rahoissa, että ajattelin käyttää varakkuuttani kevyen hyvän tekeväisyyteen. Siispä tässä teille peli. You owe me. Tunnetusti mielelläni kellekään velkaa. Raja, fobisi on vaarassa skell. Eli te rajaskel ja tota noin, niin mä nyt pääsin siihen pisteeseen. En halua käyttää mitään saatana Windows, lopeta huutaminen. Mun kone ei ole niin vanha, että se ei jaksaisi aeroa ja nauhoitusta samaan aikaan. Mun MGS5-fobi on, tai siis base on siinä kondiksessa, että sinne voi vissi ruveta hyökkäilemään, joten tervetuloa, Raja. Mä pysäytän sut, ehkä. Ja joskus hyökkään takaisin, kun mä saan miehiä kasaan. City Skylines, tää on yksi sellainen peli, mikä on ollut tota noin, mun toivelistalla. Toivelistalla on odotellut vähän niin kuin alennuksia, että mä sen sieltä hankin. Eli tänne suomalainen siis kaupunginrakentelujuttu, ja nyt puhutaan niin kuin ihan oikeasti hashtag potentiaalinen striimipeli. Kuten kaikki tähän mennessä ollut, mutta tätä voitaisiin jossain vaiheessa kyllä ihan oikeasti striimata, koska pikkasen kiinnostaa kyseinen tekele. Raiskeli, iso kiitos. Iso kiitos tästä kanssa. Hyväksytään lahja, otan nimet ylös ja tota noin, niin näin päin pois eteenpäin. Seuraavalla saapuu sitten merkkari. Tässä olisi merkkari. Mitä? Nyt mä otan tuon ensimmäisen merkkarin pois. No merkkari, tässä olisi merkkari tämmöinen. Paskan näköinen, mutta hauska peli. Vyötkinen menoksi. Caster. Ja Caster on itse asiassa aikaisemmin kanssa tullut. Ja mä edelleen sitä mieltä, että tämä missään nimessä ei ole paskan näköinen. Ainakin jos tätä kuvaa katsoo. Tämä on helvetin siisti näköinen. En ole ehtinyt testaamaan vielä. Mutta tota noin, niin eikö me varmasti jossain vaiheessa tätäkin päästä. Retki munalle. Todella sympaattinen. Tällainen matkamuna. Mutta tota noin. Joo. Kiitoksia. Kiitoksia. Hyväksytään lahja eteenpäin. Casterin varmasti jossain vaiheessa koittaa. Sitten tulee niin kuin tosi brutaalinen näköinen. The Slaughtering Grounds. Aito oikea sankari pelaa vaikka läpi harmaan kiven. Sankari. Ja tota noin, niin mä en yhtään taas tiedä millainen Constantine's experience while tossing blood and love. Eli ilmeisesti jonkunnäköinen tämmöinen shooter-setti. Tulee jotenkin mieleen ehkä sellainen ylhäältä päin kuvattu shooteri. En tiedä. Mutta tota noin, niin jossain vaiheessa pitää kyllä tsiikaa. ExistedCSGoSheet.com. Mä en tiedä, onko tuo joku sellainen, niin en mä tiedä, niin, no käyttäjän nimi se on, mutta ei kannata nyt mennä tuonne sivulle, sillä saattaa tapahtua vaikka mitä. En tiedä. Kiitoksia CSGoSheet.com tai Xisted. Slaughtering Grounds. Tätä jossain vaiheessa kyllä testaa. Hyväksytään lahja ja jatketaan eteenpäin. Seuraavana meillä tulee sitten aika mielenkiintoinen samaiselta kaverilta. Tässä sankarille. Vähän betaa testataksi. Mä toivon, että tää ei ole vielä kiinni tää beta. Tom Clancy's Rainbow Six Siege beta-gifti. Ja tätä ehdottomasti pitäisi jossain vaiheessa koittaa kerätä testaamaan kyllä. Mä en tosiaan tiedä, kuinka pitkään tuo closed beta on. Ja mä todellakin toivon, että se on vielä
avoimena, suljettu beta on vielä avoimena, make sense, mutta niin, jonkin verran striimejä joskus tässä nähnyt, ja ihan sellainen mielenkiintoisen, veikeän näköinen lähestymistapa sellaisen tähän tuttuun Tom Clan tai Rainbow Six tyyliin, mutta sellaista omaa vivahdetta. Eli tosiaan toinen tiimi muuraa itseasiassa ainakin kämppää, sitten Rainbow Sixit hyökkää sinne, ja seinät paskaksi, ja ikkunat paskaksi, ja kaikki paskaksi, ja se on tosi veikeän näköinen. Vähän erilainen setti. Xistedille kiitoksia. Mä raiskaan sun nimen tosi rumasti, mutta pahoittelut siitä. Hyväksytään lahjaa. Katsotaan, jos jossain vaiheessa ehdottomasti päästään testaamaan tätä, koska kiinnostus kyllä olisi. Jatketaan eteenpäin. Seuraavalla on tullut jälleen The Slaughtering Grounds. Stand the Man, eli mustarastas 88. Siitä merkkaa 14 sentin potentiaalinen striimipeli. Herraista, siinä on kyllä niin kuin potentiaalinen striimipeli. Ja joskus mä oon ihan oikeasti suunnitellut, että me vetäis sellainen maraton-striimi, missä niin kun lähdetään vaan tyyliin mun pelikirjaston A:sta eteenpäin ja asennellaan ja katsellaan, pelaillaan hetkeä, että oikeasti siis pääsis läpi näitä striimipelejä. Millaisia sieltä? Koska siellä saattaa löytyä ihan itse asiassa niin helvetin loistaviakin pelejä, sellaisia, mistä ei mitään koskaan kuullutkaan, mitä ei välttämättä lähtisi itse pelaamaan, mutta sitten kun koittaa, niin se huomaakin, että se on helvetin hyvä. Mutta Slaughtering Groundsille, kiitoksia mustarastas. Katsotaan, jos jossain vaiheessa päästään, näitä on nyt kaksi kappaletta, niin toinen mahdollisesti, ja jos ei halua takaisin sitten, niin voidaan kiväveinäkin lyödä jossain vaiheessa liikkeelle, koska sinne tavaraluetteloon se taitaneempi mennä. Mutta niin sehän on vaan jaettu iloon paras ilo, niinhän se menee. Näin. Kyllä. Ja niin sitten tulee aika klassikko, ja mustarastas jälleen kerran. Toinen potentiaalinen striimipeli, Commandos Behind Enemy Lines. Ja mä en ymmärrä, mikä tekee tässä kuvaa. Tässä oli aikaisemmin kuva, Commandos-kuva, mutta ei ole enää. Ja niin tämähän on yhteen aikaan Commandos, mä en tiedä voiko sanoa sarja, on niitä ainakin kaksi. Niin ne oli aika sellaisia suosittuja. En nyt tiedä, oliko missään vaiheessa oikein mitään blockbustereita, mutta sellainen yläviistosta kuvattu point and click, tai klikkaillaan. Erittäin stelttivetoinen ja tosi vaikeita pelejä. Muistan äiti joskus mulle kirpparilta taisi sen kakkosen ostaa, ja mä sitä hetken aikaa koitin, ja mä siihen aikaan kun nuorempi olin, niin en todellakaan osannut pelata. Nykyään mä oon siis ammattitason pelaaja. Mutta siihen aikaan mä en sitä yhtään osannut, ja mä en päässyt siis mihinkään. Plus, että mun isäpuolista koitti, ja siitä nyt ei tullut mitään sitten. Terveisiä siihen suuntaan. Mutta Commandos, erittäin tällainen nostalginen setti. Jossain vaiheessa tätä voisi kyllä kans testailla. Mustarastalle kiitokset. Kiitokset, jatketaan eteenpäin, ja sit tulee niin kuin timantti. Sit oikeesti tulee timantti. Ikuisena pervostalkkerina huomasin, että sulla olisi tiimissä ole Morrowindia, joten ehkä olisi hyvä idea pelailla tätä kauneutta Steamin tuntilaskurin kerran. XOXOXO, pullapoika. The Elder Scrolls 3 Morrowind Game of the Year Edition, mikä ilmeisesti myös sitten sisältää sanotaanko tuossa, joo, Blood Moon sekä Tribunal Expansionit. Ja tosiaan Morrowind multa löytyy, mä oon edelleen kateellinen Kostikselle, koska silloin se on tosi siisti. Musta pakkaus, on paksu pakkaus, missä nimenomaan on tämän näköinen se kansikuva. Ja niin siellä on kartat ja siellä on kaikki ja siellä on kaikki ne jutut. Ja sellainen kuva oli netissä, että tästä kuulet tilaa tämän Game of the Year Editionin. Ja mä olin silleen, niin kuin, että piru vie, mä pistän tulemaan. Niin siellä tulee kun saatan sen Essential ruma. Vittu, ne oli jonnekin minikrippussiin tungettu ne CD:t kaikki sinne. Se oli tosi törkeä, ei karttaa eikä mitään, mä oon tosi pettynyt. Mutta tosiaan levyversio löytyy. Nyt myös sitten Steamissa, eiköhän mä mahdollisesti jossain vaiheessa voisi kyllä ehkä palata Vardenfellin mystiselle saarelle Cliff Racereiden kiusattavaksi. Saatana vietä. Pullalle erittäin kiitokset. Hyväksytään lahja ja eteenpäin. Ja seuraavana meiltä löytyy sitten Out There Somewhere. Sankari. Joo, morjes Sankari. Tässä tämmönen alennuksessa oleva 5 € peli. Saattaa olla aika potentiaalinen striimipeli. Tuleeko Phantom Painista videoita? Ja 100 kieli tämän tarjosi Out There Somewhere. Täytyy sanoa taas tosiaan nämä pikkukuvat, kun näistä aina puhutaan, niin tää on ihan veikeän näköinen. Se näytyy tällaista mörriä ja sitten on vähän tällaista anime-tyyppiä. Ja mä en tiedä yhtään minkä tyylinen. Inspired by Cave Story, Super Metroid and Portal. You play an explorer CERN's dangerous alien planet. Se oli kaikki, mitä tarvitaan. Niin, siis tosiaan Phantom Painista tulee video ehdottomasti, mä saan Capture Cardin hankittua tässä jossain vaiheessa, niin pelailu siitä lähtee. Minkä kanssa mä oon vähän niin kuin paininut, mitä mä tuun sen tekemään, mutta Phantom Painia tulee kanavalla kyllä näkymään tässä tulevaisuudessa, kun maltatte vielä jonkin aikaa odotella. Siinä on todellakin loistava peli.
peli ollut. Ja tota noin, niin tosiaan kiitoksia Out There Somewhereista, veikeä näköinen, ja tota noin, varmasti jossain vaiheessa katsotaan, jos ehittäisi tätäkin sitten testaan. Satakille kiitokset. Hyväksytään lahjaa ja jatketaan eteenpäin. Ja sitten tulee jälleen kerran viimeisenä, mutta ei vähäisempänä, niin aikamoinen pommi sieltä kanssa. Merkur, no nyt olisi sulle viikonloppukauhuin uutta materiaalia luvassa Amnesian tekijöiltä. Stronghold pystyy Soma tulille ja vaihtopöksyt varalle, ja Kritski tämän lähetti. Eli tosiaankin siis Soma, mikä on, onko se nyt Frictional Gamesin vai oliko se sillä nimellä? Tota noin, niin, eli firma Penumbran sekä Amnesian takaa, niin heidän uusi tällainen kauhu, no first person skifi kauhu ilmeisestikin, on tota noin, kyseessä, Soma, ihan Soma nimi sille. Joo. Ja tota noin, niin tämä itse asiassa on, tässä kun mä näin, että tämä tänne listalle tuli niin ajattelin, että voitaisiin periaatteessa kyllä Resident Evil 2 pikkasen työntää sivummalle ja aloittaa viikonloppukauhut Soman toimesta. Ja tota, näin mä varmasti tuun tekemään. Ihan tänä viikonloppuna mä en välttämättä ennätä, mutta mahdollisesti ensi viikonloppu olisi sellainen, että saattaisi sitten Soma lähteä siitä käyntiin. Eli sitä tosiaankin kannattaa odottaa. Varsin veikeen olonen. Tai en tiedä, voiko mä yhden gameplayn tästä aikanaan siikasin. Ja tota noin, oli. Mä en tiedä, onko nyt kauhupeli ihan niin kuin veikeen olonen, mutta tota noin, niin. Se on hyvä tunnelma siinä oli ja tykkäsin kyllä. Skifi-kauhu uppoaa aina. Avaruudessa kukaan ei kuule huutoa, niinhän se menee. Kiitoksia Kritskille, joku sitä lahjaa. Tota, siinä oli tällä kertaa meidän digitaaliset. Täytyy sanoa, että siellä oli todella, todella komea porukka kaiken kaikkiaan. Vähän tällaisia tuntemattomia juttuja, vähän petakiitä ja sitten pari tällaista, niin kuin, voi varmasti sanoa, en tiedä ehkä blockposteria, mutta tällaista niin kuin ison luokan settiä. Kaikki tosiaan on aina tervetullutta ja tota noin, lämmittää mieltä kovasti. Oli sitten 5 sentin tai 50 peli. Ajatus siitä, että haluaa tukea tätä pelaamista, niin se on se, mikä niin kuin nostattaa peukun täällä ehdottomasti. Lämmin kiitos teille kaikille ja nyt pompataan takaisin sinne sohvalle ja tsiigaillaan, että mitä sinne on tullut. Jei, ja täällä ollaan jälleen. Kiitoksia sinne tosiaan digitaalisesti. Huikeita tekemään, että kaikennäköistä kivaa pelattavaa ja toivottavasti joskus sit sitä aikaakin löytyy. Nyt lähdetään tämän kimppuun. Mä itse asiassa tiedän, mitä täällä on, koska tästä oli puhuttu jonkin verran, mutta tota noin, niin siitä huolimatta niin lähdetään kattelemaan. Ja mä nyt oikeasti toivon, että mikrofoni jopa poimii näitä. Kyllä ne varmaan poimii. Mulla on vähän ollut ongelmia tämän, kun mä oon tällä kameralla kuvannut, niin että se ottaa tämän mikrofonin. Siinä on muuta mun standi. Tämähän on hieno. Siinä on kysymyspeli. Sitten sen alla, siis kattokaa tätä. Mä vähän liikutaan ja se on silleen niin kuin, 150 mikki voi räjähtää koska tahansa, kun tää on näin saatana huter. Kysymyspelistä on Disney Boxista, on Blue Yetin laatikko siellä alla. Se tulee täydelliselle korkeudelle. Tää on kuin suunniteltu harmonia. Mut joo, ehkä jossain vaiheessa sitten ihan tällainen kunnon standi tulee hankittua. Lähdetään tsiigaamaan, mitä täältä löytyy. Eli teippiä on käytetty, mikä on aina sellainen niin kuin hyvä juttu. Aikanaanhan nämä oli todella moisia taisteluita näiden teippauksien kanssa. Tuo traditio on pikkasen ehkä jäänyt, mutta tota noin, niin onko sitten hyvä vai huono asia, niin siitä voi jokainen vetää omia johtopäätöksiä. Tällä kertaa meillä on 2 kättä käytettävänä, ja tämä on aika vahvaa teippiä. Tämä ei ole mitään sellaista, niin kuin, joten mä vedän tätä. Tämä on jotain tällaista niin kuin putkiteippiä, eristysteippiä. Tykkään sun asenteesta. Niin varmasti saadaan tota noin, paketti kiinni, niin pysyykin. Tämä nyt repesi koko juttu. Niin mä otan tämän teipin tästä veksi. Tehdään siitä vaikka kissalle lelu sitten, niin sekin on hetkeä kai iloinen. Näin se menee. Äijä repii nämä jutut. Ja tota noin, niin me päästään käsiksi tänne jollain tavalla, jostain. Sieltä löytyy access. Ja tota noin, niin siellä on lappunen, napataan lappunen ensimmäisenä, koska lappuset on aina jees. Ja tota noin, niin kas näin. Morjens Merkur, tuossa olisi nyt se peli, josta oli puhetta. Pelin lisäksi laitoi mukaan myös vähän karkkia. Painosanalla vähän. Okei. Ja koska peli keskittyy saksalaisiin tai pikemminkin niiden ankaraan vähenemiseen, niin? Eikö vähentämiseen, okei. Niin tottahan toki karkkitkin täytyy olla suoraan Tysklandiasta. Herranjestas, että mun saksalaisia karkkia. Terveisin valittu pessimisti. PS, anna myös meikäläiseltä kissoille pelejä sekä muista pelata niitä rapsuja. Eikö hetkinen? Nyt meni niinku väärinpäin. Se oli ihan niinku väärinpäin. Mut mä annan kissoille pelejä ja sit mä muistan rapsuttaa. Ja niin päin pois. Eli tota noin, siinä tosiaan
kirjes vielä. Tämä on niin paljon kätevämpi kuin tällainen ihan OK-tason kamera jopa. Ja tuo sormi pitäisi. Noin. Noin. Kiitoksia kirjeestä. Ja katsotaan tuota noin. Eli pikkasen saksalaiset mainittu, joten siellä on, lähdetään tuolla karkilla liikkeelle, mitä ikinä se onkaan. Siellä on mitä Rammstein, Wilderwein, Schwanzliedlausen, Rammstein karkkeja. Kas näin? Siinä on se Rammsteinin logo niissä karkeissa. Voiko näitä syödä? Eihän näitä kehtaa syödä. Siikö? Rammstein karkkeja. We are living in America, se sanoo meille. En mä kyllä näitä kehtaa syödä. Gummibonbon! Miksi niinku... Aina kun saksalaiset puhuu, ne kuulostaa sillä, että ne onko viha siitä, ja sinne on kuolemassa. Mut joo. Kiitoksia Rammstein karkeista. Melkein siis olisi ihan suotavaa silleen maistaa videossa, mutta itse asiassa ne on aika niinku siistin näköisiä, niin jotenkin tekisi mieli vaan pitää tuo paketti ehjänä. Paketti ehjänä. Ja sitten siikataan siitä peli, mikä se on. Ja se on niin kuin, se on muovi päällä vielä, herranjestas. Ja se on mikäpä muukaan kuin Wolfenstein The New Order. Ja siellä itse asiassa on niin kuin includes Doom beta. Okei. Okay. Eli tähän uuteen Doomiin pääsee niin kuin betailemaan mukaan. Ja tota noin, niin mä katson, mitä se sanoo? Doom beta invite included with the game purchase. Platform console restriction will apply. Must be subscription time and terms, determined beds, participants requires internet connection and access to beta admin. Additional terms and conditions may apply. After the inside packaging. Okei. Okay. Siellä on sisällä juttu. Mutta tota noin, niin, eli uusi tota noin, niin mun mielestä on se uusin. Kyllähän näitä nyt tulee. Eihän nyt joka päivä tule kuitenkaan Wolfensteinen. Wolfenstein New Order. Ja tota noin, niin, tätä itse asiassa on kehuttu tosi paljon. Se on, että tämä on ollut niin pitkästä aikaa sellainen hyvä FPS-peli. Mitä mä saan tämän auki? Mä haluan katsoa, mitä se on sisällä. Näissä pitäisi olla sellainen avausmekanismi. Se on vetoketju tai joku, mutta näissä ei itse asiassa ole siitä. Ja tota noin, niin mä itse en hirveän paljon ole niin Wolfensteinia pelannut. Siitähän tuli joku silloin. Oliko se Return to Castle Wolfenstein? Vai mikä helvetti se oli? Mikä tässä niin kuin jo aikaa sitten, tosi pitkä aikaa sitten tuli, minkä mä tosiaan niin aikanaan, no, avaudu saatana. Haija! Mä sain sellaisen pienen palan. Mä oon pieni voittaja. No, voi ei. Niin, sitä on jonkin verran pelannut silloin aikana ja tota näin, niin isäpuoli, joka tykkää tosi paljon sotapeleistä, niin mä sen sille hankin. Hankin ja en mä sit tiennyt, että, tai tajunnut, että siinä homma muuttuu silleen, että niin kuin sotilaat yhtäkkiä muuttuu zombeiksi ja demoneiksi. Joten se ei ehkä ollut ihan niin kuin hänen juttunsa, mutta mukavaa räiskintää se kuitenkin oli. Siikataan, mitä sisällä löytyy. Siinä on tuo betaki. Mä katson, joo, ei, se ei tullut. Se otetaan äkkiä pois tästä. Kai me päästään Doomiin betaa pelaamaan. Se on se juttu. Laitetaan betaki tonne itse asiassa. Se ei varmastikaan näe. Mä vielä käännän, ei se nyt näe. Kuitenkin se tulee kuin reflection tuosta levystä silleen, että kaikki saa sen koodi sitten yhtäkkiä. Sieltä löytyy, niin, joo. Eli peli. Ja ei ollut manuaali. Mä luulen, että se on manuaali, mutta se on siis, mitä on tapahtunut? Kuinka surullisia nämä on? Missä on ne manuaalit? Oliko siellä takana jotain? Game registration code. Onko tässä niin kuin, oikein tuo pitää vissiin raapia? Tai sitten se on sellainen, että jos sä katsot Logitech-webbikameran kautta tästä, niin se näkyy. Joten ei näytä sitäkään kellekään. Mutta tota niin siis aikanaan niin, kun mä oon monesti sanonut, niin siis manuaalit on tosi jees. Siinä vaiheessa, kun peli asentuu, niin on kiva lukea sitä manuaalia ja haistella sitä. Mä itse asiassa joudun haistelemaan. Joo, kyllä uuden pelin tuoksu on uuden pelin tuoksu. Siitä pääsee mihinkään. Sehän se on kiva. Ja tota noin, niin push. I try. Montako levyä täällä? Siellä on kaksi, siellä on kolme. Montako levyä täällä on? Hoija! Siellä on, siis montako näitä on? Okei, nyt on neljä. Okei. On. Tän täysi jäätyminen matikka päästä vielä näin. Siellä on viisi levyä. Sitten tulee vaan kommentteja. Merkuri ei niitä ollut kuin kolme. Mitä helvettiä. Mutta joo. Wolfensteinia. Heitän tuo petakoodi vielä tonne tuota noin sisuksiin. Sisuksiin, niin päästään sitäkin testaamaan sitten uutta Doomia, kun se tulee. Ja tota noin, niin joo, meillä oli tällainen digitaalinen, kun siis perjantai-posti tällä kertaa. Me saatiin hyvin saksalaisteemainen setti. Vielä kun viesti olisi ollut saksaksi, se olisi ollut sitten niin kuin jotain. Se olisi ollut ihan liian huikeeta. Mutta tota noin, niin kiitoksia
valittu pessimisti. Kiitoksia, kiitoksia. Pitää ehdottomasti testailla tuota, no niin Wolfensteinia. Voi olla, että jossain vaiheessa ehkä striimiäkin siitä lyödään sitä käyntiin, jos mun kone jaksaa pyörittää sitä. Sehän on niin kuin se iso juttu, minkä takia vähän pelottaa ne PC-pelit. Ainakin uudemmat, että miten mun kone kykenee. Koska se nyt rupeaa olemaan vähän vanhempi rouva, niin sitä pitäisi pikkasen lähteä ehostamaan tuonne Viron puolelle. Vähän potoksia sinne tänne, niin se taas vähän niin nousi sieltä uusiin sfääreihin. En tiedä, mitä selitän, mutta tota, kyllä varmasti. Rammstein karkkeja, mä en ole varma syönkö mä näitä, koska nämä oikeasti on tosi siistejä. Kai nämä on sellaisia, mitä saa jostain R-kioskiltakin. Ei kyllä näitä varmaan niin kuin Saksan R-kioskilta, mutta niin kuin tällaiselle pohjanmaalaiselle nämä on aika hieno juttu kuitenkin, Rammstein karkit. Joten pidetään ne tossa ainakin, jos tulee sen oikein paha karkkihimo, niin sit voi joskus sateisena syyspäivänä sellaisen tuolta ottaa. Mutta tosiaan valittu pessimisti, iso kiitos sekä iso kiitos myös kaikille sen digitaalisille. Kaiken kaikkiaan erittäin huikea PP jälleen kerran. Lämpimät kiitokset kaikille. Me nähdään varmasti pelailujen parissa. Eli PP oli niinku tässä. It's down. Ja tota noin, niin ei siinä sen kummempaa. Loistavat viikonloput tai koska katsottekaan tätä, koska tämä nyt tulee sitten pihalle ja tuttuun tyyliin. Ei muuta kuin meikäläisen puolesta. Moi moi! Moi.